Ehkä ollaan tultu siihen vaiheeseen, että puheenjohtaja tässä vaiheessa toteaa hieman, mistä tänään on oikeastaan keskusteltu. Eli ensinnäkin kiitos kaikille. Erittäin hyvää keskustelua, hyviä esityksiä, erittäin tärkeästä ajankohtaisesta aiheesta. Valtion tuet on tietysti semmoinen aihepiiri, niin kuin tässä on tullut esiin, että se on Suomelle niin kuin hyvin hankala. Että toisaalta nähdään, että on niin kuin legitiimejä syytä myöntää valtion tukia, mutta sitten toisaalta niin tietysti pienenä avoimena taloutena niin suhtaudutaan siihen lähtökohtaisen skeptisesti. Ja lähtökohtaisen skeptisesti suhtaudutaan myös siihen, että asetettaisiin rajoittavia keinoja. Eli mieluummin haluttaisiin mennä siihen päähän, että poistetaan niitä epäterveitä kilpailukeinoja siellä vientimarkkinoilla, eli yritettäisiin saada mieluummin meidän kauppakumppanit toimimaan reilujen sääntöjen mukaisesti. Mutta tämä ei tule olemaan helppo asia. Niin kuin tässä tuli esiin, niin EU-vapaakauppasopimukset, WTO-neuvottelut ja niin edelleen on tapa edetä näissä, ja varmaan vapaakauppaneuvottelupuolella pystytään paremmin toistaiseksi etenemään. Ja ehkä tässä niin kuin ikuisena optimistina voisi toivoa sitä, että kun kahdenvälisten vapaakauppaneuvottelujen kautta nähdään, että tuloksia pystytään saamaan, niin sitten jossain vaiheessa päästäisiin siellä multilateraalisella puolellakin sopimaan. Mutta kuten Kimmo tuossa totesi, niin nämä eivät ole helppoja asioita, ja monet näistä keskeisistä kauppakumppaneista, jotka soveltaa haitallisia tukia, niin eivät toistaiseksi osoita ihan kovin suuria merkkejä siitä, että haluaisivat myöskään niin kuin toimintaansa parantaa. Mutta tämä on asia, joka tietysti ei ole yritykset eivät voi ratkaista. Yritykset voivat auttaa meitä näiden asioiden ratkaisemisessa toimittamalla tätä tietoa, kertomalla omista tavoitteistaan meille. Ja sitten meidän ja ennen kaikkea Euroopan komission tehtävä on löytää sitten ne diplomaattiset keinot. Toivottavasti enemmän porkkanaa kuin keppiä sisältävät sillä lailla, että voidaan todella nämä avoimet markkinat ylläpitää. Ja että sitten päästään eteenpäin, koska eihän minkään maan kannalta ole pitkän päälle kestävää, että toimitaan tavalla, joka ei ole markkinaehtoista. Eli ehkä voidaan myös olla siinä mielessä optimistisia, että tämmöiseen niin kuin lineaariseen kehitykseen tämänkään osalta niin kuin ei tarvitse pelätä tässä, että nämä tulisivat jatkumaan ikuisuuksia. Mutta miten tämä pystytään muuttamaan, tämä tilanne, ja miten Suomi ja suomalaiset yritykset voivat kontribuoida tähän, on tällä hetkellä niin kuin se tärkeä kysymys. En tässä enempää pyri tätä yhteenvetoa tekemään. Keskustelu tulee jatkumaan. Me ollaan ulkoministeriössä ja työ- ja elinkeinoministeriössä aina käytettävissä näitä keskusteluja varten. On teillä tietoa yksityiskohtaisista häiritsevistä tuista. Tai jos haluatte käydä jotain yleisempää keskustelua, niin olemme aina tavattavissa. Eli tässä Marianne ja Olli on tietysti nämä niin kuin keskeiset yhteistyökumppanit, mutta toki voitte tulla ketä tahansa meistä jututtamaan, niin katsotaan, miten päästään eteenpäin, ja jos tarve vaatii ja sitä katsotaan hyväksi, niin mennään sitten Brysseliin tapaamaan Edia ja hänen kumppaneitaan näissä. Tätä ollaan tehty monissa kaupan esteisiin liittyvissä asioissa, ja mielellään autetaan myös tässä asiassa tältä osin. Mutta kerran vielä kiitoksia kaikille osallistumisesta. Tämä prosessi tulee jatkumaan viimeistään 2-3 vuoden kuluttua, kun Edi tulee sitten tarkastamaan, että olemmeko tehneet kotiläksymme tämän osalta. Siihen asti niin oikein hyvää viikon jatkoa, oikein hyvää kevään jatkoa kaikille. Kiitos.